Anitampi. Ne vaalle. Leva alle! Älä jää siihen väkisin himppi ne huukit sinne sisälle. Käsi pää taakse ja tuonne eteenpäin. Lähet Tommi vasen käsi niskan taakse ja lähet konttaamaan eteenpäin. Akkara puu selkää vaan. Vasen käsi niskan taakse. Lähet niskan taakse se käsi. Selkää. Käy polville. Käy polville. Noni, nyt vaan kunnon selkää. Runna vaan kunnolla se huukki sinne sisälle. Perä jalas. Pää pystyy. Mistä pystyy? 1,5 minuuttia, kiristää vaan. Ei oo mikään hätä. Niska pystyy koko ajan. Minuutti 20 himppi jäljellä. Tilanne 0-0. Niska pystys. Hyvä. Teppä ylös. Viedä pää sivusta. Käy kasvot sinne kylkeen päin. Käännä kasvot kylkeen päin. Noin. Minuutti himppi. Minuutti. Tää kestää. Älä mene sille puolelle. Odota siinä. Kippakin. Kaveri joutuu vetämään sut kaartiin. Saat pisteet. Paina olkapää siihen kallalle. Saatko se pisteen tosiaan vattu kaartista? En mä nähty. Pidä vaan siinä. Saa, jos se hyppäs kaartin. Sulle tulee pisteet, kun irtoo. Intti 30 sekkaan, asu käsi. Sulle tulee pisteet, kun irtoo. Kurista. Intti. Kurista. Kallalle paine. 20 sekuntia, revi. Tappele vaan sit päätä, silloin kädet jo väsyksissä. 10 sekuntia himppi, nyt kaikki peli. Pää pois sieltä, sulla on pisteet.
Kai se, se kolme minuuttia. Kuunteletko minuutit siellä? Aktiivisuutta molemmat. Kuikka sinne. Nyt te Pauli, te Pauli. Pauli nopeja nyt. No aina mennä vaan, aktiivisesti vaan. Ai vaan, aktiivisesti vaan, pää pysyy pystyssä. Ai vaan. Ylös vaan, ylös vaan, ylös vaan, ylös vaan, hyvä. Et suostu. Hyvä. Työnnä päästä. Et suostu. Tuu vaan pois sieltä. Hai kiljotiini kiinni. Tämä positio. Älä anna palattakaan, oma ohi. Hai vaan sinne. Ui sinne, älä tuu pystys meidän alikautta, alakautta, sieltä. Hai vaan. Emppi pelaa. Hai vaan sieltä, jalkaterä kiinni. Selkämaa. Hai vaan! Nyt kontrolloi sitä päätä ja mene siitä alppista ohi! Hai Tommi, vasen käsi sinne jalkaterän alle! Vasen käsi jalkaterän alle ja työnnä! Vedä! Et suostu selälle! Ensin polvi vapaaksi, sitten pään kontrolloi toiseen suuntaan! Nyt toiseen suuntaan! Hyvä! Tuo vaan, ota kiinni jalasta ja puikkaa sieltä tältä puolelta! Ota jalas kiinni! Ai jalka kiinni! Pyörähdyt sinne ja... Varmiina... kädestä kiinni ja puikkaa. Kaksin käsin kiinni kädestä ja puikkaa. Toista kautta. Sä Hemppi tiedät mitä tehdä. Toista kautta. Kädestä kiinni ja puikkaa sieltä pois. Läpäästöstä. Kaksi pistettä perässä. Paljon aikaa. Noni. Tarvitaan alas pieni. Hemppi johat 2-0. Suhtavaa. Hemppi viimeinen alas pieni ja jätä sinne. Anna mennä vaan, minuutti on alle aikaa, nyt vaan meet ja prässää. Anna mennä vaan. Sä jaksat tehdä. Anna mennä vaan. Kokeile se sun oma haku. Ai oma haku vaan, kokeile sitä. Starppina suhteen. Nyppää. Tommi, pakko viedä alas. Älä anna Hemppi mitään. Taistele. Pakko mennä. Anna mennä vaan. Aika. Hyvä yritys.